So. And if you could join us here, Sharon Robertson. Thank you. Thank you. Thank you. Hello. Hän on Sharon Robinson ja kitarassa oli Javier Maas. Molemmat ovat Helsinkiin konserttikiertueensa tuoneen legendaarisen artistin Leonard Cohenin orkesterin jäseniä. Ja Robinson on myös Cohenin pitkäaikainen yhteistyökumppani ja hän on lisäksi vastikään julkaissut ensimmäisen soololevynsä. Sharon Robinson, thank you for the song and a very warm welcome to our program. Thank you very much. The song we heard, Summertime, is from your new album, Everybody Knows. Can you tell us a bit about that song? Well, I wrote that song with Leonard Cohen several years ago, I think specifically 1980, when it's the first song we'd written together, and we were on tour, now known as the Field Commander Cohen Tour. And I took a chance playing a melody for him that I thought was worthy of that, and he liked it and took a few minutes and several minutes and came up with the idea for the lyric. Nicholas kysyi tässä Sharon Robinsonilta, mikä oli tämän vastakuulun kappaleen tausta, ja hän kertoi, että se on itse asiassa aika vanha biisi. Se on kirjoitettu jo vuonna 1980 konserttikiertueella Leonard Cohenin kanssa, ja siellä hän esitteli tämän melodian Leonard Cohenille, ja tämä tykästyi kovasti melodiaan, ja sitten siitä tehtiin biisi. Ja muutkin nimekkäät artistit ovat levyttäneet tämän laulun. Ja nyt seuraavaksi kysynkin, että oliko tämä Sharon Robinsonille tämmöinen henkilökohtainen läpimurto, kun tämän kirjoitti. Was Summertime for you a sort of personal breakthrough? Well, I remember not quite believing that I was writing a song with Leonard at the time. I actually remember that feeling. It was quite some time ago, but... A breakthrough, yes, absolutely, to start what we now know is an ongoing collaboration with Leonard. It's a wonderful thing to have done and to be doing. Absolutely. Sharon Robinson kertoo tässä, että hän muistaa hyvin sen tilanteen ja sen hetken, kun tätä biisiä tehtiin, ja että se todellakin oli läpimurto. Se oli ensimmäinen tällainen konkreettinen asia, mitä he yhdessä tekivät Leonard Cohenin kanssa, ja siitä lähtien yhteistyö on jatkunut ja ollut erittäin hyvä. Ja miten on sitten yhteistyö muuttunut näiden 30 vuoden aikana, kun Sharon on työskennellyt yhdessä Leonard Cohenin kanssa? As you said, you've been working with Leonard Cohen for the past 30 years and made songs together. How has the working process changed during those 30 years? Well, really not a lot. Summertime is the really only song that we'd written starting with the melody. But normally we would start with a verse or a group of verses from Leonard, and I would then take them, you know, go off by myself and find or attempt to find an appropriate musical direction and melody for those words. And then I would bring that back to him, and then we would take it from there. So that's typically how we work. No, periaatteessa tämä työ on pysynyt aika samanlaisena. Hän kertoo että tässä kuulussa Summertime-kappaleessa aloitettiin melodiasta, mutta yleensä se menee toisinpäin. Eli sanoituksista aloitetaan ja sitten yritetään etsiä siihen sopivaa melodiaa. Mutta muuten tämä tahti on jatkunut sellaisena, niin kuin se oli silloin alussakin, 80-luvun alussa. Ja Sharon Robinson on myöskin muille artisteille, esimerkiksi Aaron Neville, Diana Ross, Don Henley, ja vaan muutaman mainitakseni ovat levyttäneet hänen kappaleitaan. I just mentioned here that other artists as well have recorded your songs. What was it like to make your first solo album? It was
a long time coming, but I think the timing was really excellent. I'm really pleased with the result because it does embody a lot of experience, and I'm bringing to it various aspects of my background, and now including the influence of having worked with Leonard. I think that that combination of elements makes for quite a unique and interesting project, if I do say so myself. Sure, it's easy to agree with that. Thank you. Sharon Robinson on tosiaan julkaissut nyt ensimmäisen soololevynsä, ja hän sanoi, että tämä ajoitus tuntuu oikeastaan aika täydelliseltä, että tähän levyyn on pystynyt nyt sisältämään paljon niitä kokemuksia, joita hänellä on muun muassa Leonard Cohenin ja muunkin musiikkimaailman kanssa, ja siihen on saatu paljon elementtejä näiden vuosien varrelta. So tomorrow evening you will perform here in Helsinki with Leonard Cohen. Yes. Has this tour been in any way different from the tours you have done before? Well, I think that in the respect that it is probably Leonard's last tour, the enthusiasm and appreciation from the audiences has just been really, really wonderful, really moving. And not that it wasn't before, but it's really at a new level. And I think that doing the concerts, at least I feel it, and I know that we all do on the stage, it's a real exchange between us and the audience. There's a real feeling of communication and lots of affection coming back. It's really a wonderful experience. Riina tässä kysyi, että millä tavalla tämä konserttikiertue eroaa aikaisemmista, niin Sharon Robinson tässä vastasi, että huomennahan on Helsingissä siis konsertti, jossa Sharon Robinson ja Leonard Cohen laulavat, ja tämä on ilmeisestikin Leonard Cohenin, hän on 74-vuotias, viimeinen kiertue, ja Sharon tässä kertoi, että on ollut valtavan innostunut tämä vastaanotto, oikeastaan innostuneempi kuin koskaan, ja on aina ollut innostunutta tämä vastaanotto, ja vuorovaikutus yleisön kanssa on ollut ihan käsin kosketeltavissa. Yeah, there will be around 11,000 people watching you tomorrow. What do you think is the secret of Leonard Cohen's success? I know this is quite a difficult question. Well, I think he really speaks to the heart, and it's a very sincere effort that he makes when he's doing his work, and I think people know that and really appreciate it, and I think it's quite his work is somehow quite useful for them in their lives. Riita tässä kysyi, että mikä on Sharonin mielestä Leonard Cohenin menestyksen salaisuus, niin hän sanoi, että ehkä se on siinä, että Leonard Cohenin laulut puhuvat ihmisille tunteen tasolla, koskettavat helposti, ja ihmiset myöskin ymmärtävät sen, että Leonard Cohen suhtautuu kauhean vakavasti tähän taiteeseensa, ja se ymmärretään ja liikuttaa ihmisiä. Have a wonderful concert tomorrow. Thank you. And thank you for coming to our show. Thank you so much. It's my pleasure.